Ruotsin television SVT:n ohjelmassa epäillään, että norjalainen hiihtosankari Björn Dähli sekä useat muut huippuhiihtäjät ovat käyttäneet urallaan kiellettyjä menetelmiä. SVT:n mukaan Dählillä ja 13 muulla hiihtäjällä mitattiin 90-luvulla poikkeuksellisen korkeita veriarvoja. Asiantuntijoiden mukaan korkeat veriarvot ovat selitettävissä vain kielletyillä menetelmillä, kuten veritankkauksella tai epohormonin käytöllä. SVT on saanut haltuunsa Lahden maailmankapissa vuonna 1997 tehdyn virallisen testauslistan, jonka mukaan korkeita arvoja mitattiin muun muassa Manuela Di Centalla ja Vladimir Smirnovilta. 14 hiihtäjän joukossa on myös suomalaisen Jukka Hartosen nimi. Hiihtäjät kiistävät dopingin käytön.